Yeah.
Ja kun puhuttiin tuosta pelikulttuurista, niin siinä on ihan keskeistä. Valmentajana on hyvä taustalla, eli päävalmentajana ja suunnittajilla vielä keskustiin. Hyvin hoitaa päävalmentajalle ja kunnossa. Viidentenä ja kuudentena työviin juomioihin.
Hattulainen ja Mäkinen itäkään järjestäneet rakkaan ja järjestää siinä aivan reikissä. Tähän erikko tulee mulle vuoden katselmana tuonne kattaan kyrämpään. Sitten kyllä 83 ovat 56 elikkä Niklas Viipantun turvallisuuteen Mia Lehmonen. Niin vaan juurevoidaan joillakin aikaan kerroin, eli ei mitään korjauksia siirtoa. Ja Pietonen, Sari Rai, on Ritsi. Heijaa, innolla loppuun. Ja haluan tässä laillaan tällä hetkellä